No hyvää huomenta päivää ja tervetuloa tähän mun lupaamaani panissettiin. Ja mä lupasin tämän aikoja sitten, mutta siinä tuli tämmönen pieni tekninen ongelma ja nyt me tehdään tämmönen kaupunki nimeltä YouTube. Noin. Obsidisala. Tuo Valleys on mun mielestä hyvä terraini. Terran saisi Larke. Climate mildi, disasters on, starting conditions easy. Me ruvetaan pelaamaan vähän banisettia. Mä yritän julkaista nää teille Full HD:nä. Ihan sen takia, kun tämä peli vaatii yllättävän paljon näyttöön tavaraa. Ja jos te ihmettelette, välillä kuuluu vaan semmoista ääntä. Se johtuu siitä, kun mulla on veeraneiti sylissä ja se on niin huomion kipeällä päällä, että mä raskin ottaa sitä pois sylistä. Se on jostain syystä tosi tyytyväinen nyt sylissä. Nyt saatte katsella tyllä vähän aika loaden screeniä. LS Gaming siis pyörii tosi hyvin nyt. Me ollaan betassa, julkinen beta ja... No niin. Missä mun peliäänet? Otakapa hetki, mä palaan takas, kun mä korjaan peliäänet. Todi, nyt ollaan takas peliäänissä, siellä on ihan eri kohin, missä me äsken oltiin. Mutta katsotaanpas näitä valikoita täällä. Me halutaan mappi. Missäköhän se meidän paikka oikeesti on täällä? Nyt me etsitään meidän se kylä tässä. Mä laitan vähän tuolta peliä niin pienemmin. Tuolla on meidän kylä. Noin. Sitten me halutaan tänne näyttöön joppilistat, professionit. Mä oon aina pitänyt mapin tuolla laittaa pääsääntöisesti ja työhommat tuolla. Ja mitäs muuta me tarvitaan? Me tarvitaan resource limitit näkyviin. Ja sitten me tarvitaan General's Tactics sitten kylästä. Eli yllättävän paljon tarvii näyttöön kampetta, mitä mä haluan seurata koko ajan. Se, minkä mä huomasin tässä pelissä tärkeimmäksi, on saada ruokaa. Roads and Bridges, missä se olikaan? Tuolla. Sitten me halutaan tämmönen pasture, koska meillä on ihan selvästi tässä karja. Noin, me laitetaan se tuohon. Okei, joo. Me laitetaan sut tähän näin. Noin me laitetaan karja rakentumaan siihen ja me assignoidaan täältä vähän meille buildereita. Me tarvitaan kaksi. Noin. Tuolla näkyy aina, kato, mä toivon, että hiiriot näkyy tässä. Eli tuossa näkyy nyt kaksi. Ja nyt me halutaan vähän opettaa näin liikkumista tässä pienellä alueella. Me halutaan tehdä tie. Meillä ei ole hirveästi vielä materiaalia, niin me käytetään perus dirt roadia. Ja tää on ihan oikeastaan täysin... Haluaako itse tehdä tämän? Näin. Ei mitään muuta syytä. Mutta minä yleensä teen aina näille pienen työn. Näin. Sitten kun teillä on täällä tämä viimeinen valikko, tämä Remove and Destruction tulssi. Koska tässä on ihan selvästi stonea tiellä näin. Kuten huomaatte, CD on ihan randomi. Mä en todellakaan. Me vetään tosta, me halutaan vähän raivata tätä aluetta. Ja labori lähtee hommiin. Työvoima. Sitten mä halutaan kyllä vähän raivata tästä puitakin, että me saadaan tähän tilaa. Tämänkin kyllä hoituu automaattisesti, mutta tällä saa resurssiakin talteen, niin hieman mukavampi. Ja kun ruokaa tulee olemaan tärkein heti ensimmäisenä, niin meidän pitää keskittyä siihen ruoan hankintaan, niinpä tämän takia mä yleensä raivaan tiet, koska mä huomasin tämmöisen pikku ongelman tässä. Koska me ollaan oikeasti näin sinällänsä hyvällä paikalla. Mä käytän näppäimistöä sitten tähän kääntelee tällä, että Q kääntää vasemmalle, E kääntää oikealle. Ja sitten W menee näin, S alaspäin, A oikealle ja... Ootapas hetkinen, D. D oikealle siis ja näin. Hirveetä säilystä. Ja me ollaan sinällään se hyvällä paikalla, kun meillä on tässä selvästi tällaista jotakin metästettävää. Mä en tiedä, onko sillä mitään merkitystä tässä, mutta... No nyt meillä on valmis tämä pasture. Se tulee tommonen merkki. Se kertoo, että meillä on määritelty tänne vielä, mitä karjaa tää on. Ja ainoa karja, mitä meillä on, niin kätle. Noin. Halutaan pitää 3 3:sta tuolla. Eli jos meillä on enemmän, niin se teurastaa näin automaattisesti ruuaksi. Sitten sinne tarvitaan työntekijä. Nyt tuli tommonen kysymysmerkki siitä. Se näette täällä... täällä näin, hetkinen. Missä se... noin onkaan. Builderit me voidaan nyt ottaa pois. Mekan puolisoke taas. Farmeri. Hertzmani tossa. Niin te tuosta klikkaat. Se ottaa Hertzmani siitä sinne. Ja koska ruoka on edelleenkin iso ja tärkeä asia. Meidän pitää keskittyä sen hankintaan. Meillä on helppo nytten tilanne tässä, kun meillä on
mahdollisuus metästä. Ja mistäköhän tämäkin kääntyi muuten? Hienoa. Meikällä yhtäkkinen oikosluku. Oh my god. Okei. Okay. Okei, okay, meillä on sinällänsä hyvä paikka tässä sinällänsä nämä. Onpa sinut siihen. Noin. Siihen rakentumaan. Siinä on hyvä paikka. Niin näillä on helppo metästä. Nyt me tarvitaan 3 builderia. Niin asignoinpa 3 builderia tosta. Meillä jää 8 laboria. Ja labori on vähän sellaista työntekijää, mitkä tekee vähän kaikkea, mitä huvittaa. Mä en yritä tehdä tästä mitään kaiken tietävää tutoriaalia. Mutta mä koitan selittää se, mitä mä itse huomasin tässä tarpeelliseksi. Mihin keskittyä. Ja näin. Aina kun mä aloitan nauhoittaa, niin Kolli alkaa huuta. Toi on ihmekissa. Ja seuraava, mitä me tullaan mun mielestä on tärkeä saada, niin on... Tää on serviset, vaan Rescos Productioni. Woodcutteri. Tää tekee polttopuita. Talvella mäkin voi paleltua kylmään. Niin, mä asetan sen tohon, niin sillä on lyhyt matka tähän... Stockpiliin puuta. Meillä on puuta täällä näkyy, että on 120. Firefootti on 100. Täällä näkyy, että meillä on 12 aikuista, 7 lasta, eikä yhtään opiskele, eli studenttia. Ja se johtuu ihan siitä, koska meillä ei ole koulua. Ja 4, hengitä välillä. Näin, vetänpäs tästä vähän tietä. Ihan basic dirt roadi tonne noin. Tosta suoraan noin. Ja koska me tarvitaan edelleen lisää sitä ruoantuotantoa, mä painoin välilyöntiä, joka paussaa tämän pelin. Niin me tehdään tämmönen crop fieldi. Saataiskohan me tähän kohtuullisen kokoinen crop fieldi. Muistaakseni 15 kertaa 15 maksimi. Joo, kyllä. Siihen noin, tämmönen perus crop fieldi. Niillä on removoitona, vaan sinne vähän kampetta, mä en ymmärrä. Miksi se näyttää puuna, mutta siinä on three strokes and other obstructions. Ja me tehdään vielä yksi tällainen. Tällainen tähän 15 kertaa 15 tänne. Toinen, mä tykkään tehdä aina kunnon farmit. Vaikka nää tarviikin enemmän työntekijöitä, mutta näin lopullinen kannattavuus on siitä sitten parempi. Ja mä joudun myöntämään, mä inhoon tätä sateenääntä tässä pelissä, koska tää tuntuu niinku altaasta valuttais vettä vain. Ja me jotain tekemään kyllä toinen pasture ihan selvästi. Plus mä mitoitin tän väärin. Mutta näin me saatiin tää peli peruspyörimään. Ja nyt meillä on täällä tää kellon kun meillä on simulation speedi. Me nostetaan vähän simulaation nopeutta. Nyt se on 2-kertainen, 5-kertainen ja 10-kertainen on nopein. Kuten huomaatte, näistä tuli niinkö pieniä tehotykkejä. Okei, meillä on tällä hetkellä Stone Iron Snare Storage. Storage rupeaa olemaan täynnä. Eli me tarvitaan lisää tällaista stockpilea. No, tuohon meillä on tulossa se metsästyshutti, niin tehdäänpäs tuohon tommonen 10x10 stockpile. Näin. Noniin, me tarvitaan, me tarvittaisiin 11 työntekijää, mutta meillä ei edes niin paljon miehiä, niin laitetaan 8 rakentajia. Ne hoitavat kyllä nämä kaikki hommat ja tällaista. Siinä on Woodhouse, Occupied Town, kotitaloja siis. Ja koska meillä on sinällään se hyvä tilanne, että me ei tarvita enempää nyt näitä kaupunkia eikä mitään. Noniin, mitäs me halutaan kasvattaa? Me halutaan kasvattaa tuolla paprikoita. Ja eli me tarvitaan nyt farmereita. Me tarvittais niitä 4, niin asingoinpa 2 niistä. Meillä jää 1 labori. Ja äsken se me laitettiin paprikat, tähän me laitetaan pumppingoja. Noin, me tarvittais lisää farmereita. Okei, meillä on rakennukset valmiina, niin me voidaan poistaa täältä nämä. No niin, kato, meillä on 10 työntekijää mahdollista sieltä repästä. Niin vetäpäs 8 farmeria ja päästään ruoantuottoon. Huntin gapini. Okei, huntereita 3. Sieltä niin 3. Meillä jää 1 labori. Mulle tuli täys oikosluku tossa, miten noita rakennuksia käännetään. Siksi mä mennään tänne optionsia. Input, game. Apuva. Apuva. No, enköhän mä keksi se jossakin välissä taas. Mutta näin, täällä me pääsemme alkuun. Okei, sitten me tarvitaan woodcutteri. Noin, nyt meillä on koko työvoima käytössä. Ja... No,
Nyt on vain tämmönen otteluhetki. Me voin sillä välin tutustua itse näihin, mitä täällä on. Mä seuraillen koko ajan näitä täällä ja tällä. Rescos Limited, mä tykkään nähdä sen takia, että mä pystyn täältä säätelemään. Mitkä on ne rajat? Logkeja me tarvitaan 200. On niinku limitti. Nää on niinku maksimit, mitä nää tuottaa, jonka jälkeen nää lopettaa. Ruoka on mun mielestä kaikista tärkein resurssi tässä näin alkuvaiheessa. Sitten tulee ehkä loksit ja firefoodi. Ne ovat mun silmissä aika tärkeitä. Ja noi lehmät osaa olla muuten helkuten ärsyttäviä tässä pelissä. Okei, mä tiedän. Nyt menee aika huonosti ruoan suhteen ja tälleen, mutta... Okei, tällä tuli limitti täyteen. Tossa näkyy tuo... Nää... Distritset. Niin mä nostan ton... tonne 500. Ja... Nyt kun meillä rupeaa olemaan enemmän noita lapsia sun muita, niin tehdäänpä tänne wooden house. Olikohan se R? R-stä pystyikin kääntelemään näitä. Mä muistin sen yhtäkkiä. Jipii! Okei, jätetään tohon tielle väliä. Ja koska tässä on pitkä väli kulkea, mä haluun... Mä en tiedä vaikuttaako tämä... Okei, vaikuttaa nykyään jo. Tämä, että nää pystyy kulkemaan huomattavasti pidempiä matkoja tällä välillä. Tai nopeammin tiettyjä matkoja. Ja koska tässä on pitkä väli tänne, niin mä ajattelin, että meidän sama nopeutta sitä, niin tehtiin stontiin. Ja koska me kulutetaan puuta erittäin kovan tahtiin, niin täällä meillä löytyy täältä Rescos Productionista, niin meiltä löytyy Forest Lockeri. Mä haluan etsiä jonkun erittäin puisen paikan tälle. Okei. Okay. Oh my god. Tuli talvi. Laitetaan se... Mä haluan sen kumminkin vähän kauemmas kylästä, koska se myös istuttaa puita. Ja se on alku foresterina on ihan hyvä istuttaa. Mä en lupa, että mä saan tästä savesta mitään ikuisuussavea. Okei, okay, näköjään talkotyövoima toimii hyvin. Laborit käyvät hoitamassa nämä hakkut talteen ja tällaista. Joten vetänpäs täältä tietä. Mistäköhän me vettäis tie? Mistäköhän me saatais hyvin tie? Tosta kulkee ihan selvästi hyvä tien reitti. Seuraava kysymys, missä se on se mökinreino? Tossa. Noin. Nyt ne laborit, tää homma hoitaa, ne raivaa meille tämän ja onhan se eka raivautu ja kuljettavat tänne rescossit ja tällaiset. Ja hoitavat tän siistimisen. Noin. Siltä me ruvetaan saamaan puuta. Ja... Okei, mikäs meillä on? Materials not recommend perform not available. Eli meillä ei puuta enää tehdä polttopuita. Mutta meillä on ihan hyvin tässä kumminkin polttopuita. Me voitais laskea limiitti nyt takas sinne 200. Tää on oikeesti aivan järkyttävä mikronaksuttelu ja mä en oo ihan varma, että haluttako te ymmärtää näin paljon tätä peliä. Kun mä sanon, että mä varmaan 3-40 savea tein ennen kuin mä rupesin oppimaan tän pelin. Ja kun mä oon niitä, mitkä tykkää tällaisia pelejä opetella itse ilman mitään tutoreileita tai mitään, niin... Tämän tyyliset pelit on, mistä mun pelailut alkoi. Mun ensimmäinen pelailu... Peli, mitä mä pelasin ikinä PC:llä, oli Age of the Empires, joka on tietyllä samalla tavalla samantyylinen kuin tämä, ja tietyllä tavalla hyvin erilainen. Mutta, kun siihen otetaan se historia SimCityn kanssa. Somebody understand what I mean? Noin. Kastanpa siihen toinen basture. Ja keskitytään tuohon ruoantuottoon pääsääntöisesti. Mä ymmärrän kyllä, että mulle tulee ongelmaksi nyt se... Että mulle työvoimaa, joo, kuten huomaatte, mulla on 8 työntekijää tarvittaisi tänne. Mutta me mennään nyt 10-kertaisella nopeudella. Ja tää on melkoinen speed up täällä menossa. Mulla on 15 aikuista, 9 lasta. Se on tossa. Tuolla näkyy lämpötilat. Mulla on rauta on ihan hyvin, amot, työkaluja on. Sitten mulla on vaatteet. Vaatteet on aika vähäisiä. Okei, okay, meillä ei ole alkoholia. Ja meidän kissa piereskelee mun sylissä. Hyi saakottu, oot sä verran taas käynyt niinkö hiirihaissa tai myyräihaissa. Okei, okay. Täällä valitetaan ruokapula. Eli mikä tarkoittaa, että meillä on nyt ruoantuotannon kanssa isoja ongelmia. Siksi me keskitytään pääsääntöisesti oikeesti ruoantuotantoon. Hei, Veera, äläs piereskele. Hyi helekutti, tää meidän kissa on murhaava. Okei, okay. Meillä on oikeesti nyt isoja ruokaongelmia. Hidastetaanpas tämä sinne... 5-kertaisen nopeuteen. Oho, väärä nappi.
Ja ruvetaan tutkimaan, miten me saataisiin parannettua meidän ruoantuotanto. Meillä on ruoantuotannossa myös kalastusmahdollisuus. Mikä on ihan ok ruoantuotannollaan, mutta tämä sijainti, missä me ollaan, on hieman heikohko tämän kanssa. Tämän kalastuksen kanssa, kun mä haluaisin enemmän kalastusmökit näin, ja ne pitää tässä laittaa näin. Sinällänsä hyvä paikka voisi olla jossain täällä. Saataisiko me johonkin tänne tämä? Koska me saadaan taas mahdollisimman kattava tästä alueesta, missä tämä kalastaja on. Ja silleen, siis mä en tiedä ymmärrättekö. Mä oon ainakin ymmärtänyt, että nuo aluerajat ovat oikeasti vaikuttavia tässä pelissä. Noin, tiesi itse. Me tarvittaisiin lisää rakentajia. Mutta tällä hetkellä meillä on ruostapulaa. Ja mä tiedän, että me tullaan... Tulta voi laittaa pari. Noin. Okei, meillä on hunttereita 3. Näin. Me saatetaan saada ruokatilanne tällä sadolla talteen. Mutta sato näyttää tosi heikolta tällä hetkellä. Okei. Erittäin heikolta. Niinpä... Tämä saattaa olla oikeasti tästä mapista ainoa video. Mutta mä tuun samalla nimellä tekemään kaikki nämä mappivideot. Eri siidi tulee olemaan. Eli te kyllä tuutte huomaamaan, jos mä oon onnistunut mokaamaan tämän. Te näette, sillä valitellaan ruokapulaa. Vaikka mulla oli niin kutsuttu helppo aloitus. Tämä peli ei ole todellakaan niitä yksinkertaisempia. Mä oon ollut niin pään vaivan kanssa tämän pelin kanssa. Mutta tää on hyvä alku. Varmaan seuraavassa osassa tämä ruokaongelma on jo ratkennut. Mä yritän pitää koko ajan saman mapin. Mä pyrin siihen, että koko ajan kun mä neuvon tästä pelistä tai hoksaan itse jotain, niin mä pientän saman mapin. Ja mä pyrin julkaisemaan nämä full HD:nä ihan sen takia, että tää on näin hirveätä mikromanageri ja täällä tuli ilmoituksia. Farmer Diet Starvation ja kyllä, mulla on ruokapula siis. Joten me tarvitaan täältä vielä yksi valikko. Missäköhän välissä se on? Eventtilogi. Mitä mä pidän yleensä aina vasemmassa alakulmassa. Nyt mulla on kuollut pari tyyppiä. And we are screwed. Tämä tarkoittaa ongelmaa. Otetaan myös vähän nopeammin ja katsotaan saadaanko me ruokaa sen verran varastoon, että me selvitään tästä ruokapulasta. Okei, paprikasatoa kerätään, me saadaan siltä ruokaa, mikä on hyvä merkki. Ja kun me halutaan katsoa meidän ruokatilanteita tarkalleen, meillä on 60 pepperiä. Meillä on leatheria. Ja paprikaa, sitä mukaan kun sitä tulee, se menee. Eli tämä tarkoittaa sitä, että meidän pitää lisätä meidän ruoantuotantoa ja rankasti. Ja mä toivon, että tämä wishing dock, eli kalastuspaikka, auttaa tähän asiaan. Mutta meillä on aivan järkyttävät säät täällä. Meillä on tosi huonot säät, mä veikkaan, että me saadaan... Aika huono sato näistä, ja mä toivon, että täällä mun mielestä puuntuotto on tullut kuntoon. Kyllä. Puuta meillä kaatuu, se plänttää. Woodcuttereita on yksi. Forestereita ei ole varaa laittaa. Meillä on yksi foresteri varaa laittaa. Laitetaan ne foresteri, se rupeaa tuottaa meille puuta. Mitä me voidaan käyttää rakentamiseen, mitä meillä ei ole. Ja koska meillä ei ole nyt tuo foresteri oikein kunnolla, niin me käytetään harvestriitä täältä. Ja me harvestetaan ainakin nämä puut. Ja nämä puut, ja otetaan tuosta nuo, niin samalla me saadaan vähän tänne tilaa. Ja sitten myös toi linjas tosta siistiksi. Noin. Okei, mä oon modulaali. Kuten huomaatte, ne eivät ehtineet edes koko satoa siivota. Joten me tullaan kärsiä oikeasti ruokapulasta tälle talvelle. Okei, sulla ei ole resurssia ja vrötkä limit of the... Okei, meillä on tossa limitti täys. Hyvä, me saadaan puuta. Ja... Stockpile, hienoa. Okei, karjaa tänne. Cattle. Noniin. Nyt me tarvittais lisää. Näitä hertzmaneja. Okei, meiltä irtoo yksiltä, kyllä. Noni. Me saatetaan selvitä tästä talvesta. Ja, okei, sieltä noni. Irtokarja mikä oli, niin meni sinne.
Meillä on yksi ylimääräinen. Ruokapula tulee, voi sanoa, että me saatetaan juuri selvitä tästä talvesta. No niin. Tämän talven jälkeen me lopetetaan tämä jakso. Koska mä teen nää full HD:nä, niin mä en tee näistä kovin pitkiä. Ja mä koitan selittää teille mahdollisimman vähän tästä pelistä, että te pysytte kärryillä. Mä lupasin tätä sillä 100 tykkäyksellä. Okei, LS Gamingin kehittämisen takia vei nähti. Joten mä kokeilen saa teille pari jaksoa kasa. Okei, jo Wishermaneja sinne. Wishermaneissa on se etu, että mitä mä oon ymmärtänyt, että nää toimii talvellakin. Okei, ja nyt meillä on täällä ruokapula. Okei, meillä on ruokapula. Ja farmereista me saadaan nyt kyllä tonne yksi Wishermani vielä. Mutta nytkö tulee toi, me tarvitaankin huntereista, me voidaan ottaa yksi pois ja antaa sen tonne farmerille. Ja nuo lehmät on oikeesti maailman ärsyttävimpiä. Oiskohan niille oma äänisääntö? Audio. Effect volume. Ambience volume. Ja mä toivon, mä voin laittaa mut. Mä toivon, että nämä äänet kuuluu. Noin. Sitä vähän isommalle ja säädetään seuraavassa osassa. Mä en voi tätä laittaa yhtään isommaksi, siksi mä julkaisenkin tänne Full HD:nä, koska mä en näe silloin tässä näytöllä tapahtumia. Ja tää peli vaatii jatkuvaa tällaista liikkumista. Tää ei oo todellakaan niitä helpompia pelejä aloittaa. Mutta kun tähän pääsee sisälle, tää on koukuttavaa. Mutta näin, mä kuittan nyt teille kaikille mahtavaa päivänjatkoa. Muistakaa katsoa vähän Bunny-settiä, ja mä toivon, että tähänkin videon tulee se 100 tykkäystä. Seuraava video tulee ilmankin 100 tykkäystä, mutta mä toivon tähän mahdollisimman paljon tykkäyksiä ja näyttökertoja. Ja nyt, Neli sanoo kaikille moi moi, tykätkää, jakatkaa ja kommentoikaa. Se on mahtavat viikot teille vain, moi moi!